Morjesta, hei, tervetuloa tänne Kolin kansallispuistoon. Ollaan tuotu tänne puuvajaan. Ja itse asiassa ennen kuin tehdään vähän polttopuita, niin vilautetaan nopeasti hieman todisteena, että me oikeasti ollaan täällä. Mä en puhu paltoria, mä tiedän, että täällä on todella pimeetä. Sori siitä, että mulla ei nyt ole mikrofonia. Mä unohdin sen autolle. Kävi klassiset, siinä puro solisee. Tässä oli semmonen hauska kyllätti, mitä mä tuossa fiilistelinkin jo. Tässä näin. Ei oo itteni kasaamani. Näette siitä, että ollaan täällä ihan oikeesti. Ja tuolla on tommonen vuokratupa, mikä mulla on nyt käytössä. Mutta tehdään tosiaan tämmönen tiivis videoista tästä näin. En editoi tätä sen kummemmin, että mennään vanhan liiton vlogaustyyliin. Että on tosiaan tämmöisessä Ikolan Ahon vuokratuvalla. Ja mihin me saatais camera siksi aikaa, että vedetään muutamat polttopuut, niin näette, että miten tämä onnistuuko meikäläiseltä tämä touhu. No, ehkä siinä jotain näkyy. En tiedä, millainen tää kirves on, ihan jääkylmä toi varsi. Ei oo missään ihmeellisessä terässä, mutta koitetaan. Tuleeko mitään? Ihan hyvin. Hyvin lähti. Tehdään ihan vaan pari kokeeksi. Tuolla on kyllä sisällä jo polttopuita, mutta tää on niin hauskaa puuha. Ja me lähdetään noilla nyt. Jätetään tää. Täällä on joku. Ai. Täällä on joku nyt juopotellut. Kattokaa nääs. Mikäs se täällä? Mikäs se siellä? Ai. Vanha kunnon. Alko. Tyhjää. Oi. Noniin. Mennään katsoa vähän sitä tupaa lähempää. Tosiaan kommentoi ihmeessä alle, että ootko käynyt täällä. Onko tuttu paikka. Ja ylipäätään, niin mitä mieltä olet näistä tämmöisistä vuokratuvista esimerkiksi. Mun mielestä tää oli näppärä, kun tää oli luntakin muuten sataa. Hieno näköistä, ihan mahtava näköistä. Hengityshöyryä. Niin noin. 40 euroa yö ja ei mun mielestä paha sille, että ei tässä mitään, tää on tosi alkeellinen. Alkeellinen, että ei tässä ole tuossa aurinkopaneelit, katsotaan ne muuten tuossa. Jätään noin tuohon. Ja se kirves jäi nyt sinne. No, se jäi nyt sinne. Me ollaan tosiaan, voidaanhan saman tien näyttää, niin me ollaan tossa noin. Mutta joo, tässä on toi aurinkopaneeli, mistä tulee tonne virtaa siellä. Tossa on reitti. Tää on hauska, kun tässä on tämmöset luukut. Että aika jännä, mä olin kyllä jättänyt nää kiinni. En tiedä miksi ne on auennut. No, laitetaan ne kiinni. Lämpö pysyy siellä. Mut joo, mennään näyttämään sisältä. Ja itseasiassa mulla on yksi pieni yllärikin siinä sisällä vielä. Tää on tosi liukasta. Tää on kyllä, tänne ei pitänyt, tästä videosta ei pitänyt tulla ihan tämmönen. Otetaan puut tosta noin. Joo, no niin. Tätä ei editoida. Otetaan puut siihen. Ja. Tää on vähän liian tehokas nyt. Odottakaapas hetki. Tulee vähän hämärää. Mulla oli tässä parempikin lamppu. Tai no, parempi. En tiedä. No joo. Otin polaroidilla vähän testikuvia. En tiedä, kun täällä on niin kylmää, että ne ei oikein. Hitto, täällä on näin pimeätä, hemmetti. Kato mikä siinä.
P-sydän J. Ai ai. Pekka ja Jorma on ollut täällä. No niin. En tiedä. Ei ole tietoa kuka on, mutta tosiaan. No niin. Sori, kun ollaan pimeitä. Näkyisikö meidän kasvot? Palastaa vähän kasvoja. Terve. Tää on siis tosiaan tämmönen, täällä on 4 tuommoista laveria. Siellä voi nukkua. Patjat löyty. Ja sit siellä on kattilaa ja siinä on meitsin rinkka. Ja tuommoista. Hei. What the fuck? Hei, nyt kuuluu askeleita. Mitä helvettiä? Mitä hittoa? Äkkiä tää valo pois. Mistä tää valo sanoo? No niin. Hämmätti. Näkyykö siellä jotain? Joku valo tuolla. Kuka tänne tulee? Tää jää mun viimeiseksi videoksi, niin joo, kiitoksia kattelemisesta. Kuka siellä? Haloo?